lähden melomaan, niin se on 99% tätä ja sitten 1% melomista. Upea paikka. Olemme Karkkilan järviylängöllä. Mahtavat melontamedet. Vähän mökkejä liikaa, mutta niin kuin näette, omaa rauhaa löytyy ihan tarpeeksi. Sanoppa nyt katselijoille joku sananen, ajatteleva, lentävä lause, joka jää historiaan. Maailma alkoi Kalevalan mukaan Sotkan munasta. Maailma alkoi Sotkan munasta. Se alkoi se maailma. Se oli täällä Sotkan muna. Saarijärven keskellä oli Sotkan muna. Siinä Saarijärven keskusta ja Sotkan selkä näkyy tuolla, joten siinä on varmaan maailman synty. Sotkan munahan on peittynyt tuonne pimeyteen Saarijärveen tuonne pikkasen oikealle. Enää sitä ei todellakaan näy, koska kuukin on sammunut. Aurinko on sammunut ja kuukin on sammunut. Mitä on enää tehtävissä? Mä en todellakaan tiedä. Nimittäin Sotkan munaa ei näy. Että illan suurin pohdinta on siinä, että mitä on tehtävissä. Mitäs sä Jali tuumit, mitä on tehtävissä? Sotkaa ihan perseestä. Eikö ollut syvällistä? Se oli. Nyt me sanomme hyvää yötä tosin teille kaikille. Tosin Henkka ja minä jatkamme vielä tätä iltaa tässä kaunissa missä lieneen paikassa. Tämähän tosta vaan vastaan.